Moro Pekka, No, kuvattaisiko se seuraava kuetaan? pitäisikö? No kuvataan. Ruskakuuet A, osa 3. Ensimmäinen kysymys oli, että minkälaiset varusteet, minkälainen kalusto sulla oli. Ja tästähän löytyy jo video. Käykääs kattoo toi. Sitten reitin suunnittelu ja siihen käytetyt softat. No, reitin suunnitteluhan on ihan taidetta. Tai ainakin silleen mun reittejä on välillä kommentoitu. Ja toisaalta on sanottu myös, että nerouden ja hulluuden raja on se aika häilyvä. No eka vuonna mä käytin reitisuunnittelua ihan tuhottomasti aikaa. Toka vuonna se ei taas sitten jaksanut kiinnostaa niin paljon vähemmän käytin aikaa siihen, mikä niin kuin yllätti vähän ittenikin, että miten se ei sitten jaksanut kiinnostaa. Kolmantena vuonna taas sitten kiinnosti vähän enemmän ja nyt taas sitten tänä vuonna niin en ole jaksanut suunnitella juuri yhtään, mutta kyllähän sen vielä ehtii. Ensimmäisenä ihan vaan kartat. Järjestäjältähän saa sitten Google Maps-kartan, mihin on merkitty lähtö, kontrollipisteet, mahdolliset parkourit ja maali. Ja sitten sen lisäksi saadaan manuaali, missä kerrotaan tietenkin yleisiä asioita tapahtumasta, miten homma toimii. Mutta siinä kerrotaan reitistä myös sitten tarkempia tietoja. Esimerkiksi se, että onko joku parkkouri tai joku kontrollipiste jotenkin vaikka vaihtoehtoinen tai onko siellä jotakin tiettyjä järjestyksiä, missä ne pitää ajaa. Tai onko niin, että valitset, että käyt tuolla, mutta kun sä oot valinnut käyväsi tuolla, niin nuihin ei saa enää koskeakaan. Ja siinä voi kertoa myös, että onko vaikkapa lautat sallittuja. No moni tekee kuulemma ajostaan sitten Exceli, mihin se suunnittelee sitten kaikki yöpymiset ja kelloajat ja pauhin ja paljonko pitää olla ajettuna mihinkin mennessä. Ja se on varmasti monelle toimiva tavoite ja siinähän voi olla, että se on tehty se taulukko vaikka monen erilaisen ajonopeustoteeman mukaan. Mutta mä en ole koskaan halunnut lähteä tommoseen mukaan ja mä en ole koskaan tehnyt ajosta Exceliä ja mä menen paljon enemmän fiiliksen mukaan. Kaikessa suunnittelussa mulla on sitten apuna tuo mun oma sekopäinen mielikuvitus, sitten kieliposkessa asenne ja paikallistuntemus ja kaiken maailman salaiset karttalähteet, mistä mä en sitten teille kerrokaan yhtään enempää. Muista aineksista on hyvä sitten sekoitella ja hämmentää ja katsella, että kuinka typerä sopa niistä saa keiteltyä. Ja kun keitosta kerran oli puhe, niin saisinko esimerkin ajopäivän ruokailusta? Tää on helvetti. Kasvupaloja ja vaniljakastiketta. Ja päälle vähän pallanpainekkeeksi sitä kevytkalaa. No mutta ei tähän ole oikeasti mitään vakiorutiinia tai mitään vakioruokalistaa. Riippuu siitä mitä tekee mieli ja mitä on saatavilla. Jos on saatavilla joku lounasbuffetti tai vaikka aamiaisbuffetti, niin ne on ihan helekkarin kuvaa sanaa. Jos jossakin vaikka laapulta tai kodasta tai jostakin puskasta herää, niin aamulla vettää naamaa jotakin mitä nyt sattuu olemaan. Jotakin vaikka cashewkarppalosekoitusta tai vaikka joku huoltoaseman sämpylää tai vaikka vaniljakastiketta tai mitä nyt onkaan. Sillä mennään mitä on. Ja sitten jos on jossakin sisämajoituksessa, johon kuuluu aamiainen, niin sitä hämmetetään ja huolella. Kyllä joku shelli aamupala maistuu ihan huolella. Mutta onko ne enää shellejä? Onko ne ST1 vai lausutaanko se stoneihin? No anyway, puuroa ja marjoja, jos sitä löytyy, niin niitä ehdottomasti. Sitten mukaan ajoajaksi sellaista, mitä pystyy syömään helposti pysähtymättä. Pehmeitä kaurapatukoita, myssypatukoita, suklaata, ihan mitä vaan. Yleensä mä juon vaan vettä. Sitten tarpeen mukaan repussa tai jossain voi olla mukana sokeritonta kolaa, sitten voi olla sitä vaniljakastiketta ja sitten rungon alla on jemmassa se hätäkokispullo, johon ei kosketa ennen kuin sitä oikeasti tarvii. Ja hätäkokiksen lisäksi mulla on ollut hätävarana mukana noita Noishitin jolloskuulia. Että jos meinaa tulla energilow, niin yksikin semmonen kuula auttaa hyvin nopeasti. Ne on vaan sen hintaisia, että ei oikein niinku viitikkaan saati kannata mättää niitä ihan bändiönä. Ja tietysti sitten minut tuntevat tietääkin, että jos mä satun joskus kello 20 aikoihin löytämään jonkun S-ketjun kaupan, niin ilta-ale miinus 60 on kova sana. Viimeksi Levin S-Market tarjoili mulle repun täyteensä puskaa. Pekka, miksi sä juot serokolaa, kun eikö ruskassa tarvi energiaa? No, mä oon aika lailla tottunut juomaan zeroa ja mä syön muutenkin ihan liikaa sokeria. Nyt niin kuin viime ruskassa mä joutuin ostamaan pari kertaa sokerikollaa, koska sitä zeroa ei ollut saatavilla. Oikeastaan sillä ei nyt varmaan jossakin ruskassa just olisi mitään väliä, mutta mä oon tottunut juomaan sitä. Ja seuraava kysymys. Tuliko reissun aikana heikkoja hetkiä?
Siis semmosia oikeasti heikkoja, että olisi ollut ihan loppu tai energiat ihan finito. No, ei tullut noin pahoja. Silloin ensimmäisenä vuonna eli 2022 mulla oli muutamia vaikeampia hetkiä. Ja viimeistään niistä oppi jo aika hyvin sen tuntemaan kropaan ja kropan tarpeet. Ja kun tulee pienikin aavistus väsymisestä tai heikkoudesta, niin tietää syyä. Ja kun sitä oppii kuuntelemaan sitä kroppaa, niin tietää, että noita fiiliksiä ei edes pitäisi tulla. Eli silloin jos sulla tulee niin kuin nälkä tai pienikin aavistus tai heikkoudesta, tietää, että sun olisi pitänyt syödä jo aikaisemmin. 2024 Ruskassa heikommat hetket ehkä oli Ruotsissa, kun piti ehtiä vielä majoitukseen. Siinä oli pitkä matka ja melkoinen vastatuuli. Ja aivan karmea ennuste siitä tulevasta säästä. Mutta siitäkin selvisi, kun vain jakso heiluta jalkoja sinne kampien suuntaan tarpeeksi maltilla ja muistaa syyä. Ja etenkin tässä toki auttoi henkisesti se, että mulla oli sitä aikaa jäljellä vielä rutkasti. Oliko sulla tuo reppu koko ajan selässä? Ei ollut tämä reppu, oli eri reppu. Mutta siis reppu oli koko ajan, koko matkan, mutta siinä ei yleensä ole kuin jotakin tosi kevyttä. Esimerkiksi vaikka passi ja ruskakortti pakattu todellakin vesitiiviisti, koska se ei saa hajota. Ei ainakaan mene silloin se kortti hukkaa, kun joku on kuulemma siinäkin onnistunut joskus. Sitten reppuun voi laittaa ruokaa. Ja siellä on joskus kuulemma puskattu jotakin ruplakepappiakin yli 500 kilsaa. Ja nyt viimeksi vuonna 2024 siellä kuluukin iso pussi Evijärveltä ostettuja sikahitaisia pasupaloja. Yli 800 kilsan matka. Vai oliko se 800 kilsaa? Tää pitää kyllä oikeasti tarkistaa. – 805 kilsaa. Ja sitten reppuuhan voi laittaa myös vaatteita. Eli esimerkiksi jos sää, lämpötila, sade vaihtelee kovin paljon, sadekuuroja tai muuta, niin voit pistää vaikka sadekampeen sinne reppuun, että sä saat ne sieltä nopeasti, että niitä ei tarvii repiä mistään jostakin peräporkkanasta. Ja tämän jakson viimeinen kysymys, eli mitä ihmettä? Oikaisee, joo, katoin kartalta, mutta ei katsoinut kannata mitenkään. No ei niin, ei kannata, ja just siksi sinne piti mennäkin.